Hei kaikille. Mun nimi on tosiaan Anna Heidonen ja mä oon väitöskirjatutkija sukupuolen tutkimuksen oppiaineesta. Ja mun väitöskirjassa mä siis tutkin läheissuhteita suomalaisissa kommuuneissa ja kimppakämpissä. Ja tässä esityksessä mä sitten kerron siitä, että miten nämä läheissuhteet haastaa parisuhteen ympärille rakentuvan elämän mallia. Tämä mun väitöstutkimus perustuu sellaisen aineistoon, että mä oon haastatellut reilua 30 suomalaisissa kommuuneissa ja kimppakämpissä asuvaa ihmistä heidän suhteistaan. Ja sitten mä oon tehnyt kaksi tällaista etnografista tutkimusjaksoa, että mä asuin kahdessa tällaisessa kommuunissa jonkin aikaa ja havainnoin siellä sitten sitä arkista elämää ja kirjoittelin siitä muistiinpanoja. Mut tähän mä oon vähän kuvittanut tällaista ajatusta tällaisesta normatiivisesta elämänkaaresta, eli siitä, että minkälainen kulttuurinen käsitys meillä on siitä, että miten elämä niin kuin tavallisesti kulkisi. Ja mä oon kuvittanut sitä nimenomaan ihmissuhteiden perspektiivistä. Eli siinä elämän alkupuolella lapsuudessa ja nuoruudessa meillä on sellainen ajatus, että tällaiset moninaiset ihmissuhteet on tosi tärkeitä ihmisille, että sisaruussuhteet tai kaveruussuhteet tai ystävyydet, että ne on tosi merkityksellisiä. Mutta sitten jossain vaiheessa tavallaan ihmisen tulisi astua tällaiseen oikeaan aikuisuuteen ja niin sanotusti asettua aloilleen. Ja ihmissuhteiden kannalta se tarkoittaa sitä, että nämä moninaiset suhteet pitäisi korvata sit nimenomaan parisuhteella. Tai ei korvata, kyllähän nämä ystävyydet esimerkiksi jatkuu, mutta että se parisuhde tulisi niinku tärkeimmäksi osaksi sitä elämää. Ja sitten sen kautta ehkä lapsiperheellistytään ja tavallaan se perhe-elämä sit ohjailee sitä elämää siitä eteenpäin seuraavat vuosikymmenet. No, asunnot ihan konkreettisesti ja asuminen, niin niihin sitten kans sisältyy ajatus näistä suhteista. Et meillä on niinku yksiöitä, kaksioita, kolmioita, niin edespäin, niin lisätään niitä huonelukuja ja siellä ehkä ajatellaan, että yksiössä asutaan yksin ja kaksiossa sitten parisuhteessa ja sitten tulee niitä lapsia ja sitä mukaan näitä isompia asuntoja usein kutsutaankin perheasunnoiksi. Mutta tässä mun tutkimuksessa näiden asuntojen sisälle rakennetaankin toisenlaisia ihmissuhteita ja mä oon kiinnostunut just siitä, että myöskin miten ne suhteet ikään kuin asettuu sitten jo tähän niin kuin hyvin materialisoituun normatiiviseen käsitykseen siitä niistä ihmissuhteiden tavallaan kulusta elämässä. Ja usein niin kuin tuossa esittelyssäkin jo mainittiin, niin kommunisuhteitahan pidetään sillä tavalla yleisesti meidän kulttuurissa ehkä semmoisena tavallisena osana nimenomaan nuoruutta ja opiskeluaikaa. Mut erityisesti sitten siinä vaiheessa, kun tulee tämä vaatimus ikään kuin siitä aloilleen asettumisesta, niin nämä kommunissa asuvat ihmiset, niin ne hyvin paljon kyseenalaistaa nimenomaan sitä normia siitä, että miten sen elämän pitäisi kulkea eteenpäin. He uudelleen kuvittelee sitä, että miten sitä elämää voisi elää ja minkälaisia suhteita siihen voisi kuulua. Ja tämä näkyy mun haastateltavien kertomassa sillä tavalla, että ehkä semmoiset kaksi vitoset, niin ne vielä sanoo, että kyllähän mun kaikki kaveritkin asuu näissä kimppakämpissä, mutta mitä lähemmäs se ihmiset tulee sitä 30, niin ne alkaa niinku havainnoimaan, että itse asiassa mä alan olla mun kaveripiirin viimeisiä, joka asuu näin. Ja sitten on sellaisia, sanotaan nyt noin suurin piirtein 3-5, jotka alkaa kokea jo aika voimakasta sisäistä painetta siitä, että onko tämä enää ok tai onko tämä hyväksyttävää olla täällä ja voinko mä pysyä täällä. No, mä oon sit lisäksi ollut kiinnostunut siitä tämmöisistä seurauksista, mitä sillä yhdessä asumisella on. Ja yksi niistä asioista, mistä mä oon ollut kiinnostunut, on tällainen kehollinen läheisyys, mikä tiivistyy siellä kodin sisällä. Eli ihmiset saa aika tämmöistä niinku intiimiä tietoa toisistaan. Esimerkiksi, että mitä joku syö joka päivä, tai kuinka useasti se käy suihkussa, tai mitä nyt vaan voi kuvitella tällaisia arkisia asioita. Ja tavallaan se on aika erilaista esimerkiksi, kun jos ajatellaan, että me nähdään ystäviä aina silloin tällöin satunnaisesti tavataan jossain, ja sitten jos me vaikka asutaan heidän kanssaan, niin se tilanne voi olla myös aika haastavakin ja vaikea. Ja toisaalta se voi taas, niin kuin monet mun haastateltavat kertoo, että se on tosi tärkeää niille, ja ne arvostaa sitä tosi paljon.
Toinen juttu on tietysti tämmöinen arkinen vastuu ja sen arjen, esimerkiksi kaikki maailman siivousvuorot ja laskujen maksamiset ja vuokran hoitaminen ja mitä nyt muuta onkaan tällaista, niin ne tuo siihen, niihin suhteisiin taas se uuden ulottuvuuden, mikä just ehkä vaikka muunlaisille kaveruussuhteille voi olla aika vierasta. Ja tällaiset keskustelut, että miten sitä arkea vaikka pyöritetään, niin sehän on niin kuin hirveän tyypillistä sellaista parisuhteen peruskauraa. Ja esimerkiksi mediassa annetaan paljon sellaisia juttuja ja vinkkejä, että miten sitä kannattaa siinä parisuhteessa hoitaa. Mutta ei sitä yleensä niissä mediajutuissa kuvitella, että se saattaisi tapahtua myös jonkun muun ihmisen kanssa kuin sen parisuhdekumppanin. Ja silloin se tilanne on aika yllättävä ja ihmisten pitää keksiä kaikenlaisia tapoja navigoida siinä uudessa tilanteessa. Ja kommuneissa asuvat ihmiset onkin aika taitavia mun mielestä neuvottelemaan ja keksimään kaikkia systeemejä. Mutta myöskin tähän elämänkaareen liittyen sit mä oon esimerkiksi ollut kiinnostunut siitä, että voiko kommuunielämään ylipäänsä sitoutua, että onko siellä odotettavissa jonkinnäköinen tulevaisuuden perspektiivi. Ja se ei välttämättä ole ihan helppoa myöskään tämän kommuuniasumisen tällaisen kulttuurisen vakiintumattomuuden ja niiden olemassa olevien mallien puuttumisen vuoksi. Mut tässä vaiheessa kiitän tämän esityksen seuraamisesta ja tässä näkyy vielä mun julkaistu väitöskirja-artikkeli. Sieltä löytää lisää aiheesta, jos haluaa katsoa. Kiitos. Kiitos paljon tosi hyvästä esityksestä. Voisitko sä vielä määritellä, että mikä on kommuuni? Mitä se käsite tarkoittaa? Joo, no mä kysyin näiltä mun haastateltavilta myös sitä, että millä nimellä he kuvaa sitä omaa yhteisöllistä kotia. Ja mun näkemyksen mukaan ja näiden haastateltavien kertoman perusteella niin kolme sanaa, kommuuni, kimppakämppä ja yhteisö, ne kulkee aika silleen rinnakkain. Ihmiset käyttää niitä myös silleen synonyymisesti keskenään. Ja ne ehkä sillä tavalla jotenkin tarkoittaa suurin piirtein samanlaista asiaa. Et yleensä semmoisia tärkeitä tai jotenkin semmoisia keskeisiä elementtejä on ehkä se, että tosiaan asutaan niin kuin semmoisessa yhdessä asunnossa, missä kaikilla on sitten oma huone, mutta sitten on ne yhteiset tilat, mitkä jaetaan. Ja sitten sitä yhdessäoloa arvostetaan tosi paljon, mutta sitten arvostetaan myös sitä jokaisen omaa yksityisyyttä. Sitten yleensä on kaikilla tuolla oma ruokatalous, mutta sitten niitä ruokia myös jaetaan. Ja sitten tosiaan sovitaan näistä yhteisistä vastuista erilaisilla siivousvuoroilla ja käytännöillä. Mutta sitten on toki kaikenlaisia sosiaalisia vastuita, mitkä siellä kotona esimerkiksi kehkeytyy, ja niiden sille ääneen sopiminen voi olla aika vaikeatakin. Mutta mä itse puhun kommunista sit sen takia, että tavallaan tämän tutkimuskielellä sillä tavalla, että kun yhteisö esimerkiksi sit voi viitata, niin kuin myöskin vaikka sillä viitataan esimerkiksi naapurustoihin välillä, ja sitten sillä viitataan myös tämmöisiin useista asunnoista koostuviin yhteisöihin, mutta mä oon ottanut tällaisen tilallisen perspektiivin, että se on nimenomaan se yksi asunto. Niin siksi mä kutsun sitä kommuuniksi itse tutkimuksessani. Hyvä, kiitos. No, sä oot sanonut, että kämppisuhteisiin tai ystävyyssuhteiden sitoutuminen voi olla aika vaikeaa, niin mitä sä tällä tarkoitat, tai miten se on vaikeaa? No joo, tässä, niin kuin tässä mun esityksessä mä puhuin tavallaan siitä parisuhteen ensisijaisuudesta tässä meidän kulttuurissa ymmärrykseksi siitä, että miten just se elämä kulkee eteenpäin, että sehän on niin kuin yksi selittävä tekijä toki. Mutta lisäksi tässä mun niin kun tutkimuksessa mä oon havainnut myös, että kun meillä on hirveän vähän myöskin tutkimusta ystävyydestä olemassa tällä hetkellä, että kun tosi paljon tutkitaan myös sitä parisuhdetta ja sit perhettä, mutta ystävyyden tutkimus on myös vähän jäänyt silleen taka-alalle, niin itse asiassa siellä ystävyyden sisällä myös niin kun vaikuttaa ihan omat norminsa, että miten se ystävyys rakentuu. Ja yksi keskeinen ja tärkeä on semmoinen ystävyyden vapaus, että ystävät ei rajoita toisiaan, että saa lähteä niin kuin työn perässä toiseen kaupunkiin tai toiseen maahan, tai saa valita seurustelukumppanin niin kuin haluaa, ja ystävät ei niin kuin rajoita sillä tavalla toistensa valintoja tässä mielessä, ja sitten se ystävyys on tämmöistä joustavaa, ja sillä tavalla se jatkuu. Mutta sitten tämä asuminen on tämmöinen konkreettisesti johonkin paikkaan sitova rakenne-elämässä, ja silloin se tavallaan tuo sellaista niin kuin, no sellaista sitovuutta, mikä on ehkä hyvin ristiriitaista tämän joustavuuden ja tämän tällaisen jokaisen henkilökohtaisen vapauden kanssa, ja sen yhteensovittaminen ei ole välttämättä ihan helppoa. Ja sitten mä mietin myöskin sellaista ihan niin kuin, että kun mun haastateltavat saattaa myöskin välillä kertoa siitä, että joku heidän kämppisuuden päättynyt, kun se kämppis tai ystävä on muuttanut seurustelukumppanin kanssa yhteen, ja saattaa olla hyvin surullisia ja hyvin pettyneitä siihen tilanteeseen,
Mutta ei meillä ole niinku tavallaan kulttuurisesti mahdollista, että ihminen sanoisi esimerkiksi kämppikselle, että älä muuta sun seurustelukumppanin niin kanssa yhteen, vaan jää tänne asumaan minun kanssa. Niin niinku, että ei heillä ole tällaista niinku mahdollisuutta sanoa sitä, että he joutuu tavallaan itse käsittelemään sitä asiaa ja pettymystään. Ja niin sitten ei ole niinku lupa olla yhtä hajalla kuin siitä, että parisuhde kariutuu. Kyllä, että se on just nimenomaan se, että pitää vaan sit hyväksyä ja joustaa ja tavallaan niin kuin antaa sen ystävän olla vapaa. Joo. Otetaan tähän väliin muutama kysymys täältä Presemosta. Onko kommuniasumisessa jotain suomalaista erityispiirteitä, eli miten vertautuu kansainvälisesti? No, mä sanoisin, että suomalainen erityispiirre on tavallaan semmoinen pieni koko ehkä. Että Suomessa ei ole tavallaan sellaisia, tai just tämmöinen, mä englanniksi kutsun näitä nimellä small scale communes, koska sitten esimerkiksi hollantilaisessa kulttuurissa, missä on pitkät, ja tanskalaisessa, missä on pitkät yhteisöasumisperinteet, niin kommuunit tarkoittaa paljon isompia tämmöisiä asumisyhteisöjä, ja niissä on ehkä joku ideologinen niin kuin perusajatus, minkä ympärille sitten ne rakentuu nämä kommuunit, mutta Suomessa on tavallaan tällaista, tai hyvin niin kuin pienimuotoista ja just sitä, että ne on tämmöisiä niin kuin, siis asuntomarkkinoilta vuokrattuja perheasuntoja mun nähdäkseni useimmiten, tai ainakin tässä mun aineistossa, ja et ei ole just ehkä niin semmoista voimakasta. Esimerkiksi Hollannissa on sitten tämmöinen niin kuin, talovaltauskulttuuri ollut pitkään iso juttu, mutta et meillä ei ehkä semmoisia perinteitä niin paljon näkynyt, jonkin verran toki, mutta aika vähäisiä. Joo, tämä puhuttaa täällä muitakin kysymyksiä. Mainitsit, että tulevaisuusajatukset voivat olla vaikeakin asia navigoida kommuuneissa. Minkälaisia tulevaisuussuunnitelmia tai unelmia nousi pintaan haastatteluissa? No, tosi paljon niin kuin ehkä mä kyselin siis ihmisiltä, että minkälaisia toiveita heillä on just tulevaisuuden suhteen, mikä on niin kuin ihan semmoinen hedelmällinen tapa oli lähestyä jotenkin sitä, että miten he näkevät sen niin kuin jatkuvuuden siellä. Ja tosi monet siinä ehkä tulee just tavallaan sen, niin kuin, varmaan lapsihaave on sellainen niin kuin erottava tekijä tietyllä tavalla, mutta siis myöskin, tai että he joilla ei ole toiveissa se perhe-elämä, niin heillä on niin kuin enemmän jotenkin selkeämpi näkemys siitä, että se yhteisöelämä jotenkin jatkuu, mutta myöskin ne ihmiset, jotka sitten toivo kuitenkin jotenkin silleen, että saattoi sanoa, että no toivon ihan tämmöistä perinteistä puoliso- ja lapset-kuviota, mutta heillä oli kuitenkin sitten niin jotenkin kans, se yhteisöelämä oli sillä tavalla tärkeää, että kyllä heillä oli niinku myös paljon sellaista ideointia siitä, että miten myöskin voisi sitä perhe-elämää sitten elää niissä yhteisöissä. Ja mä oon haastatellut siis myöskin niinku, lapsiperhekommuuneissa asuvia ihmisiä, että sekin on ihan niinku semmoinen mahdollisuus. Joo, täällä itse asiassa seuraava kysymys olikin, että kertoisitko hieman lisää lapsiperhekommuuneista? Joo, mitä mä niistä sanoisin? Ne ei ole ehkä ollut sillä tavalla mun tutkimuksen fokuksessa tässä vaiheessa, että mä en esimerkiksi niinku haastatellut lapsia, että se tavallaan olisi tosi kans kiinnostava näkökulma siihen, että miten niinku, esimerkiksi lasten suhteet kehkeytyy siellä arjessa, jossa he tavallaan saattaa elää niinku, tosi usein ihmiset, nämä niinku vanhemmat, ketä mä haastattelin, niin saattoi sitten viitata siihen, että tulee sellainen just sisarussuhteen kaltainen suhde, että mutta et esimerkiksi just vaikka niiden lasten itsensä haastatteleminen voisi olla tosi kiinnostava juttu. Mutta niin, ihmisillä tuntuu olevan hyvin niin kuin positiivisiakin kokemuksia, mutta siinäkin on taas just semmoista niin kuin rajankäyntiä siinä tosi paljon, että miten se oma perhe suhteutuu siihen niin kuin muihin ihmisiin siellä. Ja tosi varovaisia ihmiset oli erityisesti sen suhteen, ettei vaan rasittaisi sillä lastenhoidolla niitä muita ja siitä. Sitä pidettiin tosi tärkeänä. Joo. Sitten vielä yksi kysymys. Miten tavallista on Suomessa, että on ideologisia perusteita kommuunin olemassaololle? Mä ehkä itse niin kun ajattelen, että sitä ideologiaa on niin kun vaikea erottaa sitten näistä. Et mulla on ollut tässä omassa tutkimuksessa just fokuksessa ne suhteet. Mutta että ideologia ja suhteet on toki, kaikilla ihmisillä on ideologioita ja arvoja ja sellaisia asioita, mitä he haluavat toteuttaa. Ja esimerkiksi just jotenkin semmoinen, no ehkä ideologia esimerkiksi tämmöinen niin kuin just yhteiskunnan parisuhdenormin kyseenalaistaminen oli
semmoinen taustalla oleva arvo ja just se, että etsii niin kuin moninaisuutta ja monenlaisia tapoja elää ja monenlaisia suhteita. Että sitähän voi tietyllä tavalla jo niin kuin mahdollisesti ajatella ideologiana. Toki ihmiset sitten on myös niin kuin, just kommuuneja, missä ekologia tai ekologinen elämäntapa on tosi tärkeä ja sitten yhdessä puuhataan jotenkin, esimerkiksi kasvatetaan vaikka puutarhassa paljon silleen hyötykasveja ja muuta tuollaista. Ja niin, ihmisillä on paljon myös kaikenlaisia yhteisiä projekteja ja nämä kulkee vähän niin kuin käsikädessä mun mielestä. Joo, en voi olla kysymättä vielä viimeistä kysymystä täältä. Onko vanhuksilla kommuuneja? Ainakin kysyntä niitä kohtaan on ollut sille kovaa ja kyllä mä oon siis, mä en tiedä mikä nyt on vanhus, mutta mun vanhin haastateltava on siis 67-vuotias, että että ei siis tosiaan nämä mun niin kuin, haastatteluaineistossakin on just eri-ikäisiä ihmisiä, toki monet heistä on noin just 20-30-vuotiaita, mutta ainakin siis, ja tästä puhuttiin sitten jonkun just vähän vanhemman haastateltavan kanssa, että ihan hirveästi siis noissa tuommoisissa yhteisöasumiseen keskittyvissä ryhmissä, Facebookissa esimerkiksi, niin siellä hirveästi siis etsitään tämmöisiä niin kuin vanhemmille ihmisille suunnattuja kommuuneja, mutta mä en valitettavasti tiedä, että kuinka monet niistä on sitten toteutunut. Mahtavaa. Hei, kiitos tosi paljon. Kiitos.